Mitä on aito kohtaaminen? Mistä hyvä kohtaaminen muodostuu? Mitä tulisi huomioida, jotta lapsen ja perheen oikeudet sekä hyvinvointi toteutuvat? Tässä videossa avaamme sitä, miten kukin voi toimia omassa työssään niin, että tämä tavoite toteutuu. Hyvä kohtaaminen vaatii sekä vuorovaikutustaitoja että asiaosaamista. Tarvitaan taitoa kuulla ja kuunnella sekä olla läsnä. Sen lisäksi ammattilaisella tulee olla laajasti tietoa ja käytännön osaamista. Molempia tarvitaan ja näiden tulee olla tasapainossa. Haastamme teidät pohtimaan omaa työtänne seuraavien kysymysten kautta. Mitä on tiedon moninaisuus? Osaanko omassa työssäni hyödyntää ja yhdistää ammatillista tietoa ja kokemustietoa? Onko minulla riittävästi tietoa erilaisista perheistä ja perhetilanteista? Mitä tarkoittaa myönteinen tunnistaminen? Ovatko toimintatapani lapsilähtöisiä? Katsotaan, millaisista palikoista hyvä kohtaaminen ja perhekeskus hyvien kohtaamisten talona rakentuu. Kaiken perustana ovat ihmisoikeudet ja perusoikeudet, jotka ovat perustavanlaatuisia kaikille ihmisille yhdenvertaisesti kuuluvia oikeuksia. Toinen keskeinen osa perustaa ovat kutakin alaa säätelevät substanssilait. Talon kivijalka muodostuu puolestaan kaikesta siitä tiedosta ja osaamisesta, jota meillä on. Siitä, että hyödynnämme tutkittua tietoa ja perustamme päätöksemme siihen. Vähintään yhtä tärkeitä ovat ne arvot, asenteet ja eettiset periaatteet, joita työyhteisössä yhteisesti noudatetaan ja joiden mukaisesti toimitaan. Näiden lisäksi talon tukirakenteiden merkitys on keskeinen. Johtamisen, rakenteiden ja resurssien tulee olla kunnossa. Myös säännöllisen koulutuksen, kuten täydennyskoulutuksen merkitys on keskeinen. Koulutuksen ohella myös muun arjen ja toiminnan tukeen tulee kiinnittää huomiota ja varata riittävät resurssit. Samoin tärkeää on se, että prosessit ovat kuvattuina ja kaikkien tiedossa. On ehdottoman tärkeää, että palautetta kerätään ja sitä hyödynnetään toiminnan kehittämisessä. Nyt voimmekin astua sisään taloon. Katsotaan ensin, mitä on tiedon moninaisuus. On tärkeää, että perhe saa tarvitsemansa tuen. Eli että ammattilaisella on tietoa niin eri palveluista kuin hyvistä käytännöistä ja tuen eri muodoista, myös vertaistuesta. Yhtä tärkeää on ymmärrys perheen tilanteesta. Että siinä pitäisi tulla sellainen tunne asiakkaalle, jotta annetaan joku tukimuoto ja se niin kuin vahvistaisi ja voimistaisi sitä perhettä. Ja jos käy sitten niin, että se ei toimikaan, niin ettei siitä tulisi sellainen tunne, että se on pakko onnistua, vaan sitten mietittäisi joku muu vaihtoehto yhdessä, eikä tule sellaista tunnetta, että ollaan eri puolella. Jokainen meistä kohtaa työssään erilaisia perheitä. Miten puhumme heistä tai heille? Millaisia sanoja käytämme? Mitä sitten on hyvä vuorovaikutus? Asiaa voidaan lähestyä myönteisen tunnistamisen käsitteen kautta. Teoreettisesti ajattelu tukeutuu tunnustussuhdeteorioihin. Yksinkertaistaen niissä on kysymys siitä, miten jokainen ihminen haluaa tulla kohdatuksi sellaisena kuin tuntee olevansa, ei ulkopuolisen määritelmien kautta.
Myönteisen tunnistamisen keskeinen idea on siirtää huomio yksilöllisestä ongelman korjaamisesta yhteisöllisen hyvinvoinnin tukemiseen. Analyyttisesti eroteltuna myönteisessä tunnistamisessa on kyse tutustumisesta, tunnustamisesta ja tukemisesta. Tutustuminen tarkoittaa sitä, että toiseen ihmiseen haluaa tutustua oletusvapaasti ja ennakkoluulottomasti. Tunnustamisessa on puolestaan kyse ihmisille merkityksellisten asioiden tunnustamisesta. Kolmantena kyse on voimavarojen ja onnistumisten tietoisesta tukemisesta. Voi itse päättää kiinnittää huomionsa toisen ihmisen voimavaroihin, vaikka keskustelee myös haasteista. Ennen kaikkea myönteisessä tunnistamisessa on kyse ajattelutavan muutoksesta. Entä mitä erityisiä asioita on syytä huomioida, kun toimitaan lasten kanssa? Annetaan lasten itse kertoa. Tutustu, kuka olen ja mikä juuri minulle on tärkeää. Kerro minulle siitä, mitä tapahtuu ja että voin kertoa omia ajatuksiani. Osoita, että huomioit ajatuksen ja mielipiteeni. Ole kiinnostunut siitä, miltä toiminta minusta tuntuu ja mitä olen siitä saanut.